Morjesta! Jos nyt mennään etäopetukseen, tai vaikka ei mentäisikään nyt, vaan joskus tulevaisuudessa, niin siltä varalta, niin eikö olisi hyvä, kun opettajalle hommattaisiin kunnon etäopetuslaitteet? Mä nyt esittelen vähän, mikä voisi olla semmoinen hyvä setti. Eli tuolla ylhäällä ensinnäkin käännetään vähän tuollainen valo. Saadaan hyvä valaistus etäopetuspisteelle. Se on tärkeä. Sitten kunnon kamera. Ei mikään onneton läppärin nettikamera. Saadaan laadukasta kuvaa, niin kuin olisi televisiolähetyksessä. Sitten kunnon mikki ja teline, pop-filterit siinä tietysti, ja tietysti laitteet, millä sen saa kytkettyä tietokoneeseen tämmöisen kunnon mikiin, enkään surkea USB-mikki. Ja sitten tietysti olisi kiva, kun oppilaille pystyisi välissä tämmöistä perinteistä leuka- ja liitu-opetusmenetelmää käyttämään, eli kirjoittamaan jollekin taululle. No, tuon taustalle voisi pystyttää jonkun taulun, mutta en semmoiseen lähetä. Kunnon vehkeet täytyy olla, niin käytetään nykytekniikkaa. Minäpäs näytän vähän, että näkyy vähän paremmin, niin siirrän pikkasen kameraa tuossa. No niin, tässä meillä pyörii Teams taustalla, joka kuvaa tässä ahkeraa opettajaa koko ajan. Ja meillä on nyt pädi kytkettynä siihen, näkyy tässä täällä näin myöskin. Niin otetaan täältä Teamsista Microsoft Whiteboard käyttö, eli tämmöinen valkotaulu. Ja pädiin kuuluva kynä mukaan. Me voidaan täällä hiirillä käyttää toki, mutta hiirillä on niin tympää kirjoitella juttuja. Kynällähän on mukavampi. Me kirjoitellaan sitten tänne, voidaan kirjoittaa, että 5 plus 6 on 13. Se näkyy tuolla oppilailla, mutta 5 plus 6 ei tosin ole 13. Juhani, taas meni väärin. Korjataan. Se on 11. Ja näin voimme opettaa oppilaita hienosti. Eikö olisikin hyvä saada tällainen setti? Ei maksa paljon, se on semmoinen 1900 per laaki. Niin kunnille vaan anomusta vetämään, että kaikille opettajille tämmöinen setti. Niin voisi vaikka kotoa sitten, vaikka itse sairaana koronassa lievissä oireissa, niin voisi vetää etäopetusta sitten laadukkaasti. Eikö niin?